Kauppala, Santa Huhtarajala sekä Karttunen ja näin lähettäjä tekee viimeisen kerran työnsä keskeltä lähtee Kauppala. On haastamassa Kuoppalaa, vaan ei periksi pysty antaa. Kuoppala edelleen kärjessä, Rajala menettää yhden sijoituksen perällä, kuittaa Rajalan sijalla. Kolmen takakaarteessa näin nelospaikalla puolestaan, Välimäki vitospaikalla, Kukkumäki. Maksimia nousee ylemmäksi, Marjamäki on tässä vaiheessa sijalla 5. Jääneenä Kukkumäestä noin 10 metriä, saman verran Santa Puhdalla on tullut tuossa. Ja sen jälkeen vielä toinen nousija, Karttunen. Kuoppala tuo joukkoa, Kuoppala todella Rajala Antoni, 20 metriä lähtee Välimäki. Edelleen ja Välimäen takana, Kukkumäki kun jälleen takakaarteelle ollaan menossa. Ja nyt vetää Välimäki leveäksi, ohi menee Kukkumäki, ohi menee myöskin Marjamäki. Ja ohi vetää Karttunen, näin viho viimeisenä on, vaan ei ole enää kuin Santahusta pyörähtää säikähtääsi. Ja keskeyttää näin jatka sijoittuu 8. Pyrkottaa ruutulitulle Kuoppala on tekemässä väliä tuolla takakaarteessa ja Välimäki nousee jälleen pykälä ylemmäksi, ohittaa Karttusen, kun lähdetään viimeiselle kierrokselle myöskin Välimäen toimesta. Kerällä tuolla ihan vieressä, nyt lähtee Rajala pelaamaan Perälälle tuota kakkossia, tai ei, nyt leikataan sisälle Perälä, ei mene tuohon tilanteeseen. Jälleen Rajala ulkopuolelta kokeilematta Perälä vastaa, eikä päästä Rajalaan lähelle. Kuoppala hyötyy tilanteesta, Perällä keskittyy nyt vain ja ainoastaan kakkosijan pitämiseen päiväpoistoon vastaamassa. Lattajärvelle siljeneen sata varmaan siellä tässä vaiheessa. Näin Janne Kuoppala onneksi olkoon. Lattajärven uua on mekasen tyyjätilaan päivän 2.68. Pati todella tohjon uua. Toimivirtaan Fiat päivän 3. Jonttu Rajala Noor Markusta. Raskas konehuolto Fiatilla näin päivän 4. 100.